Itse alkaa. Moi! Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Meillä olisi tänään taas vuorossa Snackboxin avaus, unboxing. Mutta tää on vähän erinäköinen kuin viimeksi, koska tää on isompi laatikko. Tätä ollaan odotettu, viime kuun laatikko tuli skipattua, niin sen takia nyt on sitten erinäköinen. Ja taas on tänään Aleksi paikalla. No niin, aloitetaan katsomaan, eli mikä maa on tänään kyseessä. Haluatko Aleksi ottaa sen? Otetaan tästä molemmat. Tilanne. Se on siinä kortissa. Se kortti on varmaan se Tässä oli nää hommat. Intia. Okei. Okay. Yes, eli näkyy. Tänään on siis makuina intialaiset herkut. Näyttääpäs hyvin. Ja tässä on kuvaa, jos joku haluaa ottaa niin Intiasta. Wow, tämähän näyttää aika herkulliselta. Hei. Älä katso niitä. Mä voin katsoa, ne on ihan sikahyvän näköisiä. No niin, aloitetaanko? Kukas haluaa aloittaa? Saapi voi aloittaa, jos haluat. Otat sen vai ei? Ei saa haittaa enää. Jotain Jim Jam Pops. Näyttäis kekseiltä. Joo. Maistetaan. Mun näyttää vähän niin kuin balleriina keksi. Niin näyttää ihan. Okei. Ja aina sanoo. Mitä ne nyt? Hyvä. Muutatko vierestä? Okei, onpa se Oh pöydä. my god, että kissa kaataa kameran kohta. Täällä on tämmönen pikku kikka. Tämmösiä pikkusia. Näyttää ihan silmältä. Mm. Tuoksu. Ihan jees. Keksi. Rikkaat paperit. Onpa hyvää. Joo. Rikkaat paperit. Onpa hyvä. Ota seuraava. Ei 5 kautta 5. Onko se 5/5? Joo, 5 kautta 5. Jei. Fruity Gang. Eli jotain tämmösiä ilmeisesti hedelmäviinikumikakkeja. Wow. Pitäisikö meidän maijostaa noista niinku kaikki? Joo. Joo, kaikki Aha. Siellä näköjään on. Okei, nää näkyy tämmösiä Joo, yksittäispakattuja. On ne kaikki Joo, eri mutta- väriset. On, Joo, siellä tässä on on 5 eri väriä. punainen, eli mansikka. Sitten on keltainen, joka on litchi. Pinkki, joka on guava. Oranssi on appelsiini. Ja vihreä on joku kacham. Katsa, mikä? Kacham. Joku katsa, en tiedä mikä. No niin, moi, sori taas pieni katkos täällä näin. Koska meillä on tämmönen ihana tuhomalkari kissa täällä, joka Missä tekee meidän vähän. se on? Tossa se kattelee. Oi, anna. Tämmönen Tämmöinen pikku kattimaaria. Niin. Sen nimi on Sokeri. Joo. Pikku kissanpentu, niin hän täällä tekee vähän tuhoja, niin sen takia. On tässä, mä otan piippeen. Ota valkoisen. Pohjustetaan. Valkoinen on hyvä. Kovaa. Valkoinen on Tää on hyvä. hirveetä. Sitten oranssi. Mitä tää on? Pitäis tuoda vati? Hei, mä en tykkää näitä karkeita. Anteeksi, mutta mä en tykkää tästä Kaunis Stockmannin punainen lämpäri. Mä en syö, Valkoinen ja oranssi, ok. kiitos kaverit, mutta mä en syö enempää. Ne oli ihan järkyttävän makuisia. Mansikka. Mä en edes maista kaikkia, mä en pysty syödä näitä oikeesti. Pistän nyt takaisin puussa. Siinä on joltakin ihan minulta. Missä mansikka? Tää oli hyvä tavoitella. Enpä usko. Se on mansikka. Tää oli oikeesti hyvä. Ei oo. Joo, ei. Ei tuu kyllä näitä karkkeja syötä. Joo, ei oo kauhean hyviä. Lämpäri. Toi guava oli paljon. 1/5. Joo. Joo, mä Yksi maistan kautta vielä. viisi kautta. Onkohan vihreä? Ei tarvii maistaa. Ei, älä maista, sä kadut sitä. Okei. Sä Kyllä joku, joka rakastaa oikein semmoista
sokerista. 3/5. On niille hyvä. 3/5. Sukurottaa. Otapa Ei ainakaan mulle hyvin. sitä vihreä on kaikista hirveämmän makuinen, mikä sieltä löytyisi. Se on ihan järkyttävää. No niin, nyt riittää. Kiitos. No niin, Aleksi ottaa seuraavan tuotteen. Täällä on ihan sikana tavaraa tässä. Totta. Mikä se on? Jotain Taas keksiä. suklaatähtiä. Joku Pure Magic. Suklaatähtiä. Siis keksi, jos on tähden kuvia. No niin. Maistetaan. Muistattekin, niin viime laatikkohan oli itse asiassa tossa. Niin se on tommonen kuvioitu laatikko, mutta oli tosi kivan näköinen tää viime. Joo. Ja nyt sen takia, kun täällä on enemmän tavaraa, niin tää on vähän isompi sitten. Niin. Oi. Kato tämmönen. Oi, ihana. Ota siitä kiitos. Tosi kauniin näköinen. Oi, ihana. Maistetaan. Haju. Suklaa. Perusdomino. Mm. 5/5. Tää on mun mielestä hyvä. 5/5. Mihin mä otan pitää? 3,5/5. Mä sanoin 4/5. 5/5. Parempia. Joo, mä olin parempi. Sitten toi on 5/5 on selvä. Joku. Mulla on tosi paljon tasoa. Tosi keksipainotteinen. Thumbs up. Joku. Onko se limuva energiajuoma? Ilmeisesti Coca-Cola. Se kolaa. Joo. Ok. Haista. Toisaalta jännälle. Eikö se No niin, sit maistetaan. Perus Coca-Cola. Kiitos. Ei. Tää haju on pesulainen. Ei tämmönen laija. Ja tää jälkimaku. Joo, ja Siis semmonen. tää maistuu siltä, kun se olisi se Coca-Cola, missä on hiilihappoja. Tää Eikö oli semmonen hyvä. istu Coca-Cola? Ei niin, mutta Joo, tää ei. oli hyvä. Tässä on sivumaku joku inkivääri tai joku semmonen, Ai. semmonen jännä. Mun mielestä se ei ollut sivumakku, se oli haju. En tiedä. Ota 1/5. Joo, ei kiitos. No thank you. Tää on ämpäri. Ei kun tohon tasolla. Tää. Heitä sinne. No niin, nyt se on mun. And Oh, mut mä en saa syödä näitä. Elikkä leissejä, nää on West Indies Hot and Sweet Chili. Mutta tilannehan on se, että mä olen allerginen chilille, joten Aleksi Sapi maistaa. Yes. Mennäänkö Toki hakemaan siellä liian tulisia, koska Mennäänkö hakemaan maitoa? kohta kohta tulee maidon reissu, mutta mä haistan niin. Wow! Ihan superhyvä tulos. Niin sä voit jo kertoa, että onko se oikeasti tulinen. Jos se on hirveän tulinen, niin sit mä uskallan ehkä maistaa. Mikä on tullinen, kun mä voin jalopeella. Joko? On tää aika tämmönen vahva. Okei, hot and spicy. Okei, Aleksi lähti hakemaan siis maitoa. Jatkuu, eli Aleksi nää sipsit oli ihan 5/5. Siis, Näitä on hyvä 3. Nää on ihan sikahyviä. Joo. siis Niille ei mä jotka annan 4/5. Maku, se oli hyvä, mutta toi oli aika tulinen, niin Joo, ja mä en niitä pysty syödä, koska mä oon allerginen chilille. En halua joutua sairaalaan. joo. No mut joo. Aleksi lähti maidonhakureissulle ja siksi tuli pieni pause. Missäs me laatikko? Tästä. No niin, sit jatkuu. Kenen vuoro se oli? Mä otin äsken sipsistä, eli nyt oli sun. Mun vuoro vetsi. Otetaan sitä. Ja jatketaan sipsilinjalla. No niin. English desi masala tadka. Oh my god. Mitäs siinä? Annas mä katon, onko Tää on siinä. sikaliha ja Jotain tällaista. Joku intialainen. Muussi. Oho, no niin. Oota. Haju. Semi. Ok.
Mausteinen. Mä Mistä otetaan? Mä otan tästä yhden. Mm. Ai se kananmuna. Maistetaan se. Mä maistan kananmuna. Ei tää tulisi. Oliko kautta 5? Onko tässä chiliä? No siinä oli spices. Logiksi muusta. Miksi täällä maistuu katkarapulastulle? Semmonen Tää katkarapulastu. maistuu Mä en tykkää. 1/5. Ei kun. Tää on läpi jo. Nyt on sun vuoro ottaa seuraava tuote. Nyt joudutaan jatkaa hetki ilmalleksi, se meni taas hakemaan maitoa. Oi, mä se oikeesti tykkään näistä kekseistä. Mulla koko ajan tulee niitä. Häh? Ei jotain. Ai jopa Tarvitaan keksejä. sitä maitoa vai onko tää joku maitosandwich? Se on maito, tommonen niinku, siinä on siis maito, minkin jaaha ja kakkimanteerus on taas asioilla. Jos kohta kakkukomena, niin älkää ihmetelkö meidän kissamaalia täällä vähän touhumassa. Pääsit puhe menee. Okei, tää paketti on tosi huono. Mä oon täällä niin ilman mitään. Okei. Onpa kyllä tyhmästi laitettu. Niin. Okei. Kyllä nyt pitäis heti syödä kaikki, ettei mene semmoseksi. Meillä ei oo edes paljon. Eikä nää pysy kiinni. Joo, Siis tässä on, tässä on tämmönen naama. Tolla puolella on tommonen, toisella puolella on tommonen. Tää ei täytä kieltä mun. Mun kaveri Missä sä otat hampaa. ne näyt Eli Mun kaveri hampaa on vähän vikaa. missä on välissä. Haistakaa tätä. On se voitaikina. Ja murotaikina. Murokeksi, joku tommonen kreemisen välissä. Ei mitään. Siis mun mielestä 3/5. aika, okei. Aleksi ei tykännyt siis. Otapa toi Aleksi. Kyllä on se kahvin kaadon. Okei. Fruit gummies. Oh my god, taas jotain. Otapa sieltä. Yksi. Okei. No siis tämmösiä sokerikuorrutettu marmelaadeja. Tää on hyvä. Tuoksu on ainakin hyvä. Noniin. Hei, siellä on maitoakin, sä saat sitä juoda. Tää maistuu miltä. Tää maistuu 2/5 on nää parempia kuin nää aikaisemmin. 3/5. Ei. No siis 2/5 mä en muutenkaan marmelaadista tykkää. Niin Mutta on parempia kuitenkin kuin noin. joo, on. Nyt tässä Aleksi sun vuoro. Aleksi vähän liikaa ilmeisesti tää maistaa. Joo. Niin, sun vuoro. Tää No, vielä ainakin. Se on sikana tuotteet. ei mitään. Mikä se on? Chupa Chups Tubes Mini. Näytäpä mikä. Jotain Senten kirpeitä. filling. Joku tällainen. Ilmeisesti jotain kirpeitä. Okei. No niin, avaapa sitten tästä maista. Ei. No on siis tällaisia. Sä voit esitellä minkälaisia ne on. Paljon sun juttuja. Jotain niinku tällaisia eri värisiä. Pötkylöitä. Tää on vihreä ihan patirroksessa, jos näette Punaisen. keltaiset. Mulla on 2 tässä vähän niinku. Rakentaa se. No niin. Joo, ja pikkusia. mulla on sit vihreät. Maistetaan. Tää näyttää. No ei nää kyllä kirpeitä. Joo, ei. Ei ole kirpeä, mutta ihan semmonen peruskarkki. Ei kattois. Ei. No siis sun mielestä varmaan, mutta siis Mä laitan 2,5/5. mä saan 3/5. Ei mikään paha, mutta vähän semmonen. Ei se kyllä kirpeätä on nähnyt. No niin, sitten Sapin vuoro. Ei. Taas chiliä. Oh my god. Chili limon. Niin, eli siis lime.
Mä menen hakemaan maitoa vähän. Tää on siis meikäläiselle ei sopiva paketti, kun täällä on paljon chiliä. Mä menen hakemaan maitoa ja vähän No niin, avata sitten. Niin, paketteluit siitä. En tiedä, onko Suomesta tämmösiä. Mä en ainakaan nähnyt mitään hirveästi niinku ihme. Mä näin aika tavallisista on joku sour cream ja joku barbecue. Mielenkiintoinen tää haju. Mikä se on? Mikä siis joku niinku, teekö, oot Joku tuttu haju, joku mauste tai joku. Häh? Hirveän tuttu haju. kun se haisee mun mielestä jollekin niinku kermaviili. Sama haistaa. Kermaviilidippi. Ei Näin pitäis mun mielestä, tiiäksä? Mäkkäri. Mä haistan mäkkäri. Big Mac. En mä tiedä. Joku tosi tuttu haju, mutta jotain päin. Näin pitäis mun mielestä laittaa joku Näin. merkintä, tiiäksä, että kuinka tulisia nää on. Niinku tähän pussin kylkeen. Maistetaan. No niin, onnea vaan teille. No, oliko tulista? Ei. Ainakaan mitenkään hirveän. Hikivavaus. Ei valu, nää on paljon tuli sen. Okei. Aleksi tosi mielestä. outon makuisia. Okei, no niin, ei tarvii laittaa 2/5. Okei, sitten on mun vuoro. Täältä vielä 0/5. muuta tuotetta. No niin, Ei hemmi. vaikka tämmönen. Nyt näyttää hyvältä. Kinderiä. Kinder Choco Bones Crispy. Tää ei voi olla huonoja. Mä luulen, että tää on mun 5/5 suosikki. Hyvä. Nää on- Ja nää on yksittäiset pakastuja vielä. No niin, Siitä ota ei iso. saa plus. Kiitos. No niin. Oi, Joo, kun 0/5. Anna ajan, mutta mitä se on? Kastania. Niin kastania, totta. Kastania. Niin itse asiassa mä annoin 0/5 niille sipseille ihan tiedoksi. Mm. On hyvä. 10/5. Tää on. Joo. Tän takia. Aika laita, sä oot Tää on jännä, että se on niinku tämmösen intiatyyliksi, kun mä oon käsittänyt, että Intia on semmonen teistä niinku mausteinen semmonen niinku teistä Aina eri vaan se, makuja. että Ja sitten tommonen peruskinderi. jos sä oot allerginen pähkinälle, niin älä syö. Mut Se mistä oli sä ihan 5/5 tosi hyvä. joku Oho, mikä se on? Kinder Creamy. Kinder Cream Eli pitää ottaa Milky and uusi Crunchy paljon. with Crispy Heights. Eikö sieltä tulee? Niin, siinä on yksi, mutta tarvitaan useampi. Okei, eli tämmönen ihmeen löppänsä. Voisiko olla, että olet vaikka jonkun päälle, tiedätkö? Piilit. Okei, eli täällä on, takana on piilit ja täältä tulee niinku yksi tämmönen lusikan näköinen. Ihan kätsy, jos haluaa syödä, mutta Aleksi käy hakemassa lusikat, niin katsotaan sitten. Siis tää on joku, niinku, tässä on riisimuroja. Milk and crunchy with crispy rice, eli siis tämmönen joku suklaatähynä riisimuroilla. Kiva tommonen pikkuinen silleen, että tämä on hyvä. Joo, Välillä on joku makee no kyllä. herkku, jos tekee mielen. Kyllä. No niin, Aleksi on lusika. Oh, milk. Näyttää tämmöiseltä. Hyvin outo. Jep. Kuka sä haluat? Mä otan pienemmän. Oha, se on suklaa. Okei. Ai se suklaa. Mhm. No niin, sit maistetaan. Ja vois nutellaa ja muuta olisi sekaisin. Mä otan lopusta. No, tää on just, oho, se oli mikä se sun lusika. Kyllä, nutellaa ja laita tuohon tarjottimen päälle. Sori. Ois pitänyt ottaa jotain juotavaa. 3/5.
4/50 se oli ihan hyvää, koska se oli Kinderi, sit mä annan sen 4. Jep. Mut en kyllä itse se, toi oli tosi makea. Onks meillä vielä yksi tuote? Nyt on Sapivuoro. Eikö se ole Siellä muuta? on 1 tai 2. Sä otit Sä otit äsken sen Kinderin. Onks toi vika? Siellä on 2 tuotetta vielä. Siellä on kaikki. Mitä? Jotain joku. Motori. Rouli. Jolly Handshake. Okei. No sitä me ei nyt voida oikein maistaa, kun se on vain yksittäinen tikkari. Mutta voi näyttää. Onks tää tikka? Joo, otetaan toi. Chewy Blueberry Handshake Strawberry. Ja sit sieltä tuli ilmeisesti jotain Pistasipähkinämakua. pistaasipähkinää, Ja manteli. manteli, Voi. Keksi. niin, jotain voisuolakeksejä. Manteli ei ole hyvää. Pistaasipähkinä. Voisi olla keksi. Katsotaan. No niin. Taas reippaasti päästä. Tuoksuu hyvälle. Ihan ok. Mutta ei taas niin pistaasipähkinä maistuu. Ei nyt. Tässä maistuu voi. Mm. Ja joku sitrun tai lime. Tämmönen. Ei maistu sitten. Ja tääkin on semmonen muro. Joo. Muropohjan tyylinen keksi. Ei kyllä ihan nyt ole pittaasi, mutta ei se ole pahaa. 4/5. Aavinko. Sitten otetaan suosikki. Mun ehdoton suosikki Kinder Bones. Joo, sama. Minun suosikin nää hiton tuliset sipsit. Sitten nää ihmekeksit. Ja sit nää toiset keksit. Mulla on vaan Kinder Bones. Sitten mä en oikein muut ollut semmosia kauhean. Mulla on nää Kinderit oli tosi hyvin. Mulla on Kinder Bonssi ja sitten mulla on nää tähtikeksit. Tähtikeksit. Joo, ja sitten mulla oli tää Kinder. Kinder. Niitä Kinder. Joo. Jos pitäisi tulla taas sitten uusi, niin sit maistellaan. Ja toivotaan, että video sujuu vähän paremmin ilman mitään kommelluksia ja muita, kun tää on ollut vähän tämmöistä sähellystä nyt viime aikoina. Just kun on kissoja ja vauvoja ja kaikkia täällä näin, niin on vähän tämmöistä. Mutta kiitos kun katsoitte. Kiitos! Painakaa laikkia. Joo. Seurataan. Ja itse asiassa meillä on tulossa tässä hyvin pian yksi uusi video, mutta se ei ole mikään tämmöinen maisteluvideo, vaan se on vähän erilainen. Se on mun ja Sabin, lähdetään vähän reissuun, niin sieltä sitten kuvataan videota. Mutta palataan. Palataan. Moi moi.